and blue. For me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Tervetuloa uudelle videolle. Tähän heti alkuun haluan kiittää kaikkia teitä, ketkä otitte tosi hyvin vastaan ihmisen tarinan trailerin. Siitä ensi kuussa tulee ensimmäinen jakso. Kuvaukset on parhaimmillaan meneillään. Mä tulin pari tuntia sitten kaverin mökiltä ja mä tein sieltä semmoitteen mökkikoosteen. Niin mennään siihen mökkikoosteeseen suoraan vaan. Siinä oli huikee mökkikooste. Mä oon tänä kesänä ollut aika paljon mökeillä. Mä oon ollut 3 mökillä ainakin tänä kesänä ja on tullut nautittua tosi paljon mökkielämästä ja saunasta ja uimisesta, mikä on todella jees. Päässyt oikeasti nyt sellainen suht hyvin rentoutumaan tänä kesänä. Ja tulevaisuudessa mä ajattelin tähän vielä höpötellä vähän sen vielä, mitä tulevaisuus tuo ja mitä tässä nyt tapahtuu lähiaikoina. Mä lähden vähän työjaksolle tossa. Semmottele 3 työjaksolle tässä ihan piakoin. Ja koitan nyt väsätä videoita sellainen sopivasti tonne tupen puolelle. Ja sitten tietenkin tulee tää ihmisen tarina video ja tai siis sarja ja sen jälkeen, no mulla on tossa vähän suunnitteilla ehkä vähän lyhyt elokuvaa tai tommosta prokkista. Pitää nyt katsoa, miten se etenee. Ja tällei. Ja sit on tulossa tietenkin, mä yritän saada vähän noita promoja ihmisen tarinaa ja tämmöstä. Tää loppukesä menee aika painotteisesti töissä ja sit pitää katsoa. Tuommoinen jopa ehkä muuttoa tulossa omaan kämppään, mikä on todella jees ja näin. Mä tykkään tosi paljon, tai tykkäisin tosi paljon asua yksin, tai siis niin kuin pois tältä porukoilta, saisi oman rauhaa ja pystyisi tekemään ehkä paremmin vähän videoitakin, kun ei täällä olisi koko aika, ei olisi koko aikaa joku häsläämässä tai tämmöistä. Ja muutenkin niin kuin, se ehkä toisi mulle enemmän semmoista niin kuin luovuutta näihin videoihin ja muihin, mut kiitos tosi paljon, että te olette nyt ollut tässä mun tukena ja Tube-kanava on lähtenyt nousuun ja mä oon kohtenut, just tossa mietin, että mä oon kohtenut 4 jo Tubea. Ja edelleen on moti ja välillä tietenkin meinaa moti kadota, mutta sitä aina löytyy lisää, kun pitää pientä taukoa. Mutta nyt tällä hetkellä sitä ei taukoja tarvita. Mutta tässä oli tämmöistä pientä höpöttelyä ja tällaista. Kiitos, kun olit kattoo tämmöistä vähän niin kuin höpöttely kautta sekalaista. Tämmöistä näin. Tämä oli vähän sekainen video.
Mutta kiva kun katsoit. Nähdään ensi videossa. Se olisi morjens. Hello.